tarttunut kuin ei enää nähdä. Näin 400 matkassa 19 eläinnäitä viimeisen vapautta ja yhteensä on. Seuraavaksi siis erä 5, rata 1, Riia Koskenkari, Oulu Muiti, rata 2, Norja Linna, Viesta Muimari, rata 3, Elisabetta Saunela, Viesta Muimari, rata 4, Lotta Kaarre, Kempeleen Hyrinkö, rata 5, Saaka Kähkönen, Viesta Muimari, rata 6, Anniina Törmi, Oulu Muiti, rata 7, Sanni Holappa, Haukuttaan Heitto, rata 8, Neri Lätti, Joensuun Muimaseura.